Moi! Nyt on taas uudet kujet mielessä. Ikäs kujeet, mutta ihan asialliset hommat. Mä oon ihan täysin kesäihminen. Mä en ole koskaan keksinyt talvella mitään järkevää tekemistä, enkä mitään kivaa tekemistä, koska ulkona on lunta ja kylmä. Ja mähän elän kesällä. Talvella kaikkein mieluiten makaan lämpimän sohvan nurkassa ja katselen Netflixiä. Ja menen ulos ainoastaan silloin, kun on täysin pakko. Eli haen polttopuita ja käytän koiran lenkillä. Mutta mä oon miettinyt, että tähän talveen pitäisi keksiä joku semmonen harrastus. Joku semmonen talvijuttu, mikä olisi, mistä olisi hyötyä, mikä saisi liikkumaan ja mikä olisi vielä ehkä mukavaa ja ulkona tekemistä. Tää on vaikea yhtälö. Mutta nyt mä sen löysin. Se yhdistää liikunnan, hauskanpidon, se pelastaa maailman ja säästää rahaa. Ei ehkä säästä rahaa suoranaisesti, mutta alkuhankintojen jälkeen ehkä saattaa tulla pieniä säästöjä tai ainakin pienentää kuluja, nimittäin polttoainekuluja. Mä oon hankkia sähköpyörän. Tämmönen villi ajatus on, että mä rupean myös talvella kulkemaan työmatkat fillarilla. Mun työmatka on noin 2,5 kilometriä. Töihin mennessä on semmonen kauhean ylämäki, että sen takia sähköpyörä. Ei ole kiva mennä töihin, jos tulee kauhean hiki siinä matkalla ja miesselitys. Sitten siinä on semmonenkin juttu, ei saa kertoa työnantajalle, mä ladata se akun työpaikalla. Selvää säästöä. Sähkö on kallista. Ja mä oon tehnyt erilaisia vertailuja, minkälainen fillari olisi hyvä. Mietin ensin tuollaista fatbikea, mutta ainakin nuo myyjät sanoo, että jos mä ajan pääasiassa nyt kaupungissa pyörällä, niin ei tarvi olla fatbike, että riittää tuommoinen leveä-renkaisempi maastopyörä. Ja mä oon päätynyt tämmöiseen pyörään, laitan se kuva tähän, tämmönen kuin KTM Machina Ride 591. Mä oon vertaillut näitä pyöriä, mä oon tehnyt budjetin itselle, ja tää nyt vaikuttaisi kaikkein sopivimmilta. Joten tilataan sen. Ja mittasin tuossa sille, että tuon rungon koko tulee olla L. Nää on varastossa ja lisätään ostoskoriin. Sitten vahvistan maksu. No niin, nyt se on tilattu. Jes, hieno homma. The next day. No niin, sieltä se tulee. Hyvä. Joo, sillä oli paketti tulossa. Mä oon ollut 3 pyörää. Saattaa olla. En paketti. Joo, sitten ihan oikea voi. Selvä. Kiitos. Mitä se tapahtuu? Nyt se tuli. Posti kävi sen tuomassa. Aika nopeata palvelua. Tilasin maanantai-iltana. Nyt on keskiviikko. Kello 6:05 illalla. Tää tuli 2 vuorokaudessa. Siinä on akun avaimet, laturi, heijastimet, takavalo. Nyt sekin. The next day. Jes, ensimmäinen kokeilu tällä fillarilla. Eli ensin pistän ensin pistän ton mittarin päälle, ajotietokoneen päälle. Ei mitään, sitten lähdetään kokeilemaan. Joo, mä tiedän, mulla ei kypärä päässä. Mulla ei oo vielä kypärää. Ihan järkyttävän kivaa. Ja helppo.
Ihan käsittämätöntä. Paljon niinku paikalla, mutta fillari vaan liikkuu. Nyt tulee pieni ylämäki. Miten tää? Ihan mahtavaa. Mulla on vasta joku eko päällä tässä. Mä otan mieleen jonkun sporti. Tää on aivan niinku... Yes! Siis ei voi ku hymyillä. Vitsi mä voin sanoa jo nyt, että vitsi mä rakastan tätä pyörää. Ja tätä koko ideaa tässä. Olen nyt todella kevyesti. Yli 20 vauhtia. Ihan käsittämätön meisinki. Tästä löytyy nyt pois päältä. Nyt Eco Tour Sport Turbo. Tällä mentiin tosi kovaa tuolla turbolla. Joo, se on nyt pätki kovin. Aivan upea. Mutta sportti varmaan riittää. Riittää vallan hyvin ihan joka paikka. Sitten on virtapäätä. Siis tää on aivan superhomma. Ihan käsittämätöntä. Siis, miksi mä oon aikaisemmin hankkinut tällaista? Tässä on 2 ysitrenkaat, tuo L-kokoinen runko. Tää kyllä toimii aivan upeasti. Pikkuisen ehkä pitää nostaa satulla vielä, mä laitan vähän liian matalassa, mutta ihan mielettömän makeeta. Jees, eka kilometri takana tuolla sähköpyörällä ja ihan mahtavaa touhua. Aivan siis niinku, siis mulla on ollut moottoripyöriä vuosikausia, mutta kyllä jotenkin toi sähköpyörällä, niin sitä ei siihen voi verrata, mutta vähän samanlainen fiilis. Mä vielä kuvaan joku pidemmän ajan tässä viikonlopun aikaa, niin pääsee kunnolla testaa että miten se liikkuu ja miten se menee. Ja mä en laita tänne mitään vertailuja, miksi mä päädyin tuohon pyörään. Koska jokainen, joka on hankkimassa tuommoista, niin voi tietää ne omat tarpeensa ja voi sitten niinku ite vertailla pyöriä ja katsoa minkä hankkii. Se on niin monesta asiasta kiinni noissa pyörissä. Ja koska mä en ole mikään asiantuntija noissa sähköpyörissä, niin mä haluan niinku luoda ihmisille mielipiteitä siitä, mikä pyörä on hyvä tai mikä huono. Mä päädyin tuohon KTM. Siihen vaikutti ominaisuudet ja hinta ja sen saatavuus totta kai. Koska noita ei nimittäin ole saatavillakaan ihan kaikkia. Ja nyt varsinkin talviaikaa on aika huonostikin saatavilla. Tuo oli viimeinen, minkä mä sain koko ajan mallia. Mut hei, katsotaan. Käydäänpä ajanko pitempi lenkki. Nyt on muuten pyörässä lokasuojat, valot. Se on takavalo, takalokasuoja. Ja mikä tärkeää, on kypärä. Lähdetään nyt kokeilemaan, miten tuo pyörä kulkee, kun on vähän tullut lunta.
Ihan todella makeita hommaa edelleenkin. Mä oon nyt reilut 40 kilsaa tullut pyörän mittariin ja viehätys ei yhtään pienentynyt päinvastoin. Nytkin tässä on sellainen reilu 5 astetta pakkasta. Tää on ihan todella kiva homma. Mikäs se mukavampaa viettää vapaa-päivää kuin fillaroida sähköfillarilla. Fillari vaikuttaa on todella hyvältä tämmössä lumessa ja vähän pienessä liukkassakin. Ei haittaa vaikka nasta joka olla. Mikäs näissä maisemissa on fillari? Todella hyvin toimii tää pyörä kyllä tällaisessakin kelissä tää moottori toimii just niin kuin pitää. Tässä ei ole mitään eroa tuohon niinku plussakeliin. Tuntuu, että on kaikkein paras siellä, että olisi pikkusen lunta pinnassa ja pikku pakkasta. Tää keli tuo semmoisen oman haasteensa tähän. Ja huomaat, noin puolet pyöräilyajasta on edelleenkin tää avustin päällä, että puolet mennään sitten yli 25. Mutta ei mitään, jatketaan matkaa. Niin,